Terve, terve! Voiton ja Markun video. Tänään ajetaan mönkkärillä ja käydään pikkasen leikkiä myös puistoissa. Kiva, että katot. Yes! Varovasti. Voi ei, tästä ei päästäkään ihan noin vaan yli. Joutuu tehdä vähän muutoksia tuohon. Niin, lähdetään yrittää. Ja sitten kaasupohjaa. Wow! Tuosta tultiin yli. Noniin, täällä metsäpoluilla sitten ajetaan. Heippa! Wow! Niin, voi joo. Yes. Kanava! Peruuta ja lähdetään tonne mettään. Niin me lähdetään tonne mettään. Yes. Ajelee nyt. Jyrkkä alamäki. On varovainen. Noniin. Mitä... Kanava, jos mä pääsisin tosta noin. Joo. Aika hankala tosta. Mitä luulette? Pääseekö voitto tosta läpi? Valittua hyvä ajoreitin. Lähdetään yrittää. Hienosti. No niin, hyvä. Hyvin ajettu, hyvä voitto, mahtavasti meni. No niin, pääseekö voitto ilman tippumatta läpi? Yes. Oi. Jee, hyvä läpsy. Yes.
Sitten laitetaan lataamaan ajelun jälkeen. Tuolla äänisummerin vieressä on tommonen musta kansi. Otetaan se pois. Ja sitten laitetaan tämä sinne. Ja kun se on siellä, niin tohon laturiin syttyy punainen valo. Noin. Nyt se latautuu. Ja se katkaisee latauksenkin, kun akku on täynnä. Ei tarvitse erikseen valvoa.